Jumalan armo ja rauhaa kaikille. Ikävä keskeyttää teidän keskustelut. Sinne pihallekin tiedoksi, että täällä sisällä on vielä paikkoja. Makkarat nopea alhaan ja tänne vaan. Joo. Olette jokainen sydämellisesti tervetullut myös tähän meidän iltatilaisuuteen. Meidän siis sanoo, että telttajuhlat. Tämä on, mutta nyt me ollaan oltu juhlittu telttajuhlia ilman telttaa. Mutta aivan hyvinhän tämä on myös näinkin mennyt. Mun nimi on Janne Tynielä ja juonnan tätä kokousta. Kuulun tähän seurakuntaan, vanhemmiston jäsen. Ja puhujana meillä jatkaa niin kuin edellisessäkin tilaisuudessa Helena Penttilä. Ja musiikissa samaten jatkaa sovellus. Ihan mielenkiinnosta, kun yhdessäkään kokouksessa ei ole kyselty, että mistä päin ihmisiä on tänne tullut. Ihan kaikkia mä en tee tunne. Mutta jos mä sanon täältä paikkakunnan, niin voisitte nostaa kättä ylös. Onko Kauhavalta väkiä? On. No, uusi Entio. Onko Seinäjoelta? Hyvä Antti ainakin. Pilaava. Miten onko Kurikasta? Jes, hyvä Kurikka. Entäs Alajärveltä? Hyvä Alajärvi. Mitäs vielä tässä lähellä? Tuuri. Tuurista. No niin, mahtava juttu. Ylihärmä. Niin joo, aivan. Minä ylihärmäläiset on? Jes. Ylihärmä on mun syntymäpaikkakunta. Niin. Niistä sanotaan, että mies voi lähteä härmästä, mutta härmä ei lähde miehestä. En tiedä, pitääkö sitten paikkaansa. Jumalan sana sanoo, että missä kaksi tai kolme on hänen nimessään koolla. Hän on luvannut olla siellä mukana. Ja otetaan alkurukous tähän ja pyydetään, että itse Herra Jeesus pyhähenkensä kautta voisi ottaa hallintavallan tästäkin tilaisuudesta. Kiitos rakas Jeesus tästä päivästä ja kiitos Herra, että saadaan olla yhdessä koolla Herra sinun nimessäsi tässä iltatilaisuudessa Jeesus. Ja kiitos Herra siitä, että sä tunnet meidät jokaisen läpi kotasi Herra. Ja Herra, sä tiedät meidän tämänhetkisen sydämen tilankin Jeesus rakas Herra. Onko siellä surua, murhetta, iloa Herra? Sinä tiedät Jeesus rakas Herra. Herra, ei ole sattumaa, että juuri sinä olet täällä tänään, Herra, ja Herra haluaa kohdata sinua juuri, Herra. Kiitos Jeesus siitä. Elävä Jumala, Herra, siunaa musiikit ja siunaa puheet, Herra, tänä iltana, Herra, ja tuu Herra Pyhä Henkis kautta tänne, ota hallintovalta, Jeesus rakas, niin että täällä saisi olla, Herra, sinun rauha ja rakkaus, Herra, vallita. Jeesuksen nimessä. Amen. Sovellus ottaa tähän nyt pari laulua, saadaan homma käyntiin.
aurinko ohi, pilveen mennä voi. Välit harkun kumman, usein pelkään, kyllä pilvien taivassa menen. Ja yläpuolella kaiken sen on kotimaani kirkkauden. Taivaan isä pitää huolta lapsistaan, ja voi vaan antaa päivän huolta. Taivaan isä pitää huolta lapsistaan, ja voi vaan antaa päivän huolta. Uskovan tien, se ei aina tee. Niin helppo kuin sen johtu mulle kuvaan. Mutta jos mä vaan aina luotan Jumalaan, niin huomaan, että huoleni pois taipyy, kaikki varjot väistyy. Taivaan isä pitää huolta lapsistaan, ja voi vaan antaa päivän. Ja voimaa antaa päivän uuden. Mä riimuisen, vaik vähäinen, oon kaikessa, mitä luon, tähän tulen. Vaan tiedän tämän, ja uskossa jo näen, kun synti lakkaa Herran onnellinen. Olen luova Herran, taivaan isä pitää huolta lapsistaan. Voimaa antaa päivän uuden. Taivaan isä pitää huolta lapsistaan. Ja voimaa antaa päivän uuden. Ja voimaa antaa päivän uuden. Veressään on valtava voima. Jeesus Kristus on Herra, hän on voimallinen. Kulta kallan voitti hän kerran, vallat imeyden. Veressään on valtava voima, voima taivaallinen. Veressään on valtava voima, voima rakkauden. Veri punaisi ristillä puuta, veri puhdas ja viaton, ei tarvittu uhria muuta, se syntien lunnaina on. Veressään on valtava voima, voima taivaallinen. Veressään on valtava voima, voima rakkauden. Uuden ristillä kantoin, vangituille soiva pallen. Risti avainet uudella suulta, antoi monelle pelastuksen. Veressään on valtava voima, voima taivaallinen. Veressään on valtava voima, voima rakkaus. Veressään on valtava voima, voima taivaallinen.
Jaakobin kirjeessä 5. luvusta, jakeesta 15 eteenpäin. Uskon rukous parantaa sairaan ja Herra nostaa hänet jalkeille. Ja jos hän on syntiä tehnyt, se annetaan hänelle anteeksi. Tunnustakaa siis syntinne toisillenne ja rukoilkaa toistenne puolesta, että parantuisitte. Vanhurskaan voimallinen rukous saa paljon aikaa. Olin eilen miksaamassa molemmat tilaisuudet täytyy sanoa sillä lailla, että mä oon itse kasvanut lapsuudessa tämmöisissä herätyskokouspainotteisissa kokouksissa ja on sillä lailla tosi lähellä sydäntä ollut aina. Ja eilen sitten oli sillä lailla kans, en nyt voi sanoa, että tuttu mies, mutta Pauli Rahkonen oli täällä puhumassa ja Pauli on kirjoittanut Pentti Tynielästä, eli isoisästäni, elämänkertakirjan, ja jotenkin muistui sieltä yksi kertomus mieleen siitä, joka liittyy vähän tähän Raamatun kohtaan. Pappa oli jäänyt hengellistä työstä sivuun ja mennyt niin sanotusti maalliseen myyntityöhön. Ja joku aika siitä eteenpäin, niin tämmöinen sanottiin, tai on ainakin jälkeenpäin tituleerattu Pohjanmaan profeetaksi Sameli Harjukan, tänne suuri nyt oli, en muista. Sameli oli nähnyt rukouksessa näyn, että Tynielän Pentti on sairas. Ja Sameli oli jollain saanut kyydin sitten Alajärvelle ja he oli törmännyt sitten siellä pihalla papan kanssa ja Sameli oli ihmetellyt, että aika hyvin voivalta hän näyttää, että ja kysynyt sitten, että kun hän sai hengessä ilmoituksen, että Tynielä Pentti on sairas, niin Pentti oli siinä hetkessä tajunnut, että hän oli hengellisesti sairas. Ja oli siitä seisomalta lähtenyt soittamaan työnantajallensa ja sanonut itsensä irti siitä mahdollisesta työtehtävästä ja päättänyt, että hän lähtee takaisin hengelliseen työhön. Monia opetuksia on papalta saanut silloin aikoinaan. Ja yksi on siitä, että kaikista tärkein asia on usko Jeesukseen. Meille tulee erilaisia sairauksia ja koettelemuksia, mutta kaikista tärkein asia on usko Jeesukseen. Ja jos sinä olet hengellisesti sairas, niin Herra haluaa sinut parantaa ennen kaikkea siitä. Uskon rukous parantaa sairaan ja Herra nostaa hänet jalkeineen. Ja jos hän on tehnyt syntiä, se annetaan hänelle anteeksi. Aamen, se oli mun lyhyt todistus. Otetaan sovellus tähän pari laulua ja jälkimmäisen laulun aikana kerätään kolehti ja se on kolehdena sulta saarnalaulu. Thank you.
Oh,
Merkityksellinen sana tuo, mutta se puhuu jostakin siitä, mitä on ollut sen edellä, että se ei ole kaikki, mitä minä tarvitsen. On jotakin enemmän. On Jumalan elämä Kristuksessa Jeesuksessa. Tässä viimeisessä osiossa jotenkin tuossa nousi sellainen kuva sisäisten silmieni eteen tuollaisesta alasteisesta tytöstä, joka oli elämänsä ensimmäisellä tällaisella lastenleirillä jossakin tuolla Turun saaristossa. Ja kun tuli ensimmäinen ilta, ehkä ensimmäisiä öitä hänen kohdallaan, kun hän oli kodin ulkopuolella, eikä ollut isä tai äitiä siinä tukena ja turvana, niin leirin johtaja jossakin vaiheessa, kun piti mennä nukkumaan, niin huomasi, että tuo pieni tyttö istuu siellä leirin rannassa laiturin päässä. Ja hän menee hiljaa sitten, istuu siihen vierelle ja alkaa kauniisti aralle tytölle puhua, että pitäisi mennä nukkumaan. Tyttö nyökkää, mutta hän sanoi, ei vielä. Minä tahdon vilkuttaa isälle ensin. Ja se on niin vahvasti jotenkin sanottu, että tuo leirinjohtaja vähän niin kuin hämmästyi ja istuu siinä pienen tytön vierellä, että saan vilkuttaa isälle. Ei tyttö sen enempää selvittänyt. Ja siinä meni sitten pikkuhiljaa aikaa, tuli tällainen vähän syksyä kohden jo illan hämärys valtasi siinä ja nämä kaksi istuu siinä hiljaa. Ja leirinjohtaja mietti, että mitenköhän tämä asia oikeastaan selviää. Ja yhtäkkiä hän näkee, että saarten välistä ison laivan keula, valkoisen laivan keula tulee niin kuin näkyviin. Ja samalla koko se laiva sieltä liikkuu ja täyttää tavallaan sen väliaukon siinä, kun katsovat sitä laiturinta. Ja juuri kun laiva on siinä keskellä sitä tavallaan näkyvyysaluetta, niin yhtäkkiä täydet valot tuossa isossa laivassa suuntautuu sitä pientä laituria kohden. Pieni tyttö ottaa taskulampun ja alkaa vilkuttaa. Sitten leirinjohtaja kysyy, että
mitä oikeastaan tapahtui. Tyttö sanoi iloisesti, että minun isäni on laivan kapteeni. He olivat sopineet sen. Ja tyttö oli valmis käymään sitten yöpuuta. Ajatuksissani on tällainen ajatus joitakin öitä taaksepäin. Aamuyöstä mä heräsin. Ja yhtäkkiä sellainen valtava ahdistus ja se on kuin pyöryy mun päälleni. Ja minä niin kuin hämmentyneenä siinä, että mitä on tapahtumassa. Ja mä kuulin, että paikkakunta minne menet, niin jossakin vaiheessa niin tulee äärettömän vaikeat ajat. Henkivaltojen painostus tulee olemaan suunnattoman suuri. Ja siinä hetkessä laskettiin tämä Raamatun kohta minun sisimpääni ja sen edessä tässä seison, myöskin sinun edessäsi. Ja teemmekö niin, että nousemme ylös jälleen ja suoristamme selkäämme tässä. Ilta on pitkälle kulumassa ja kuuntelemme samalla tämä Jumalan sanan. Ja se on tallennettu Matteuksen evankeliumin 14. lukuun. Heti tämän jälkeen Jeesus käski opetuslapsiaan astumaan veneeseen ja menemään edeltä toiselle rannalle. Sillä aikaa, kun hän lähettäisi kansan luotaan. Päästettyään kansan menemään, hän nousi vuorelle yksinäisyyteen rukoilemaan. Ja kun ilta oli tullut, hän oli siellä yksinään. Mutta vene oli jo monen stadion mitan päässä rannasta, ja aallot ahdistivat sitä, sillä tuuli oli vastainen. Neljännen yövartion aikaan Jeesus tuli heidän luokseen kävellen veden päällä. Kun opetuslapset näkivät hänen kävelevän veden päällä, he pelästyivät ja sanoivat, se on aave. Ja he huusivat pelosta. Mutta heti Jeesus sanoi heille, olkaa turvallisella mielellä, minä se olen, älkää peljätkö. Pietari vastasi hänelle, herra, jos se olet sinä, niin käske minun tulla luoksesi vettä pitkin. Hän sanoi, tule. Niin Pietari astui veneestä ja käveli veden päällä mennäkseen Jeesuksen luo. Mutta kun hän näki tuulen voiman, hän peljästyi ja alkoi vajota. Silloin hän huusi, Herra, pelasta minut. Jeesus ojensi heti kätensä, tarttui häneen, sinä vähän uskoinen, miksi epäilit? Kun he olivat nousseet veneeseen, tuuli tyyntyi. Ja ne, jotka olivat veneessä, kumartaan heittäytyivät hänen eteensä ja sanoivat, totisesti sinä olet Jumalan poika. Aamen. Olkaa hyvät ja istukaa. Ehkä uskot ja osaat osaat ulkoa tämän Jumalan sanan kohdan. Ehkä olet kuullut siitä monia saarnoja. Mä olen jotenkin tällainen vanha ja evankelista, niin mun sydämeni riemu ja rakkaus on näissä evankeliumeissa.
pitkä päivä oli kääntynyt illaksi. Takana olivat sen menneen päivän ihmeitä, leipäihmeet. Se oli monia suuria tekoja, mitä Jeesus oli tehnyt. Ja opetuslapset olivat siinä mukana katselemassa, ihmettelemässä. Ja välillä Jeesus aivan kuin sitoutti heidät myöskin siinä palvelemaan. Ottakaa nämä pienet leipäset ja jakakaa ne keskenänne. He olivat tällaisen ihmeen keskellä, että heidän luonnolliset silmänsä saivat katsella sitä, kuinka pieni leipäpalanen jakautuu sadoille ja tuhansille. Tuo päivä tuli iltaan. Ja mä haluan sanoa sinulle, ystäväni, vaikka meillä olisi kuinka valtavasti ihmeitä, mutta jos me emme tunne ihmeiden tekijää Jeesusta, niin me saatamme menettää jopa ikuisuuselämämme. Jeesus ei koskaan kutsunut meitä vain koskettelemaan häntä, vaan hän halusi viedä jokaisen kokonaisvaltaiseen elämään itsensä kautta, Jumalan sanan kautta. Ja tähän hän on luvannut olla. Tässä on jotakin sellaista, mihin on hyvä pysähtyä. Jeesus antoi aivan kuin käskyn opetuslapsille. Menkää venheeseen ja soutakaa toiselle rannalle. Eli me voisimme sanoa sen nyt näin, että he olivat johdatuksessa, koska he olivat kuuliaisia sille sanalle, joka Jeesuksen huulilta lähti. Kun roomalaiskirjeessä Paavali kirjoittaa, että usko tulee kuulemisesta. Ja kuuleminen tulee Kristuksen sanojen kautta. Joskus mä mietin, että meidän uskomme köyhyys, ehkä yksi syvin ongelma on, että meillä on liian vähän yhteyttä Jeesukseen ja Jumalan sanaan, että meidän uskomme pääsisi kasvamaan. Ja jos usko ei pääse kasvamaan, niin meistä tulee helposti niitä kosketuskristittyjä, jotka elämme vain jonkun toisen uskon tai toisen rukouksen varassa. Ja se ei kestä. Jeesus vie johonkin sellaisen opetuslapset, jota ei sen päivän ihme edes voinut korvata. Kun he olivat määrätyn matkan päässä soutamassa, he näkivät, että Jeesus jäi sinne toiselle rannalle ja sanotaan, että Jeesus nousi vuorelle yksinäisyyteen rukoilemaan. Ja mä uskon, että voisi sanoa myöskin, että tänään, ystävät, Jumalan vuorelta valvotaan. Mutta opetuslasten piti mennä siihen venheeseen, lähteä soutamaan. Yhtäkkiä tuo valtava myrsky yltää. Ja kun vedet ja laineet lyövät sisälle veneeseen, kyllä varmasti veneen pohjalaudat ovat aika köykäiset, kun ajattelee, että vene alkaa täyttyä ja aallot vain lisääntyvät ja myrsky äänen korkeus lisääntyy ja pimeys valtaa koko se alueen. Mä tiedän, onko tämä kuvaus lopun ajasta. Mutta ymmärrän, että jotakin myrskyä kohden me olemme menossa.
kun tulee neljäs yövartio ja myrskyn paine vain kasvaa. Se on vuorokauden aikana, vuorokauden pimein hetki, ennen kuin aamu alkaa valjeta. Tekikö Jeesus jonkun erehdyksen? Eikö Jeesus tietänyt, että hän lähettää opetuslapsensa myrskyyn? Kyllä hän tiesi. Sillä meren aallotkin ovat hänen hallinnassa. Myrskytuulet ovat hänen hallinnassa. Hän on Jumala. Jumala, joka voi. Ja sitten kaikki lisäksi siinä syvässä pimeydessä, kun opetuslapset yhtäkkiä havahtuvat, että sellainen kirkas valkoinen olento lähestyy, on yläpuolella se myrsky. Raamattu sanoo, että he huusivat pelosta. Raavaat kalastajat. Heidät viedään johonkin sellaiseen kokemukseen ja elämän ytimeen, jota ei varmaan koskaan he eivät unohtaneet. Ja se kuvaa sitä, että koko heidän sydämensä ja olemuksensa pelko, kuolema oli tässä. Mitä tämä on? Ja kun on valtava pelko valtaa, niin usein sanat häviävät. On vain hyytävä huuto, joka kaipuu sen myrskyn, kenties yläpuolelle. Raavaitten miesten huutaessa. Ja tässä hetkessä Jeesus tulee lähemmäksi ja sanoo, olkaa turvallisella mielellä, sillä minä se olen. Minä se olen. Kun tämän Raamatun tapahtuman äärellä pysähtyy, kyllä siinä oma sisin alkaa vavistaa. Jos minä olisin ollut siinä tilanteessa, minkälainen minun uskoni olisi ollut? En ole syyttämässä Pietaria enkä opetuslapsia heidän uskonsa vähyydestä. Jeesus halusi tuoda sen turvallisuuden. Sillä usko, ystäväni, siihen, että tulevina päivinä jokainen meistä istuu oman elämänsä laiturin päässä. Oman elämänsä tilanteiden monien pelkojenkin saartamana. Mutta pitäen kiinni siitä, että Isä lupasi. Tänään. En tiedä, mitä ajattelet tästä tapahtumasta, jonka kerron sinulle. 40 vuotta sitten suunnilleen olin Kankaan päässä hoitokodissa tällaisella sairasosastolla, jossa minulle läheinen ystävä eli oman elämänsä, yli 90-vuotiaan ihmisen elämää, joka oli päättymässä. Ja seisoin ystäväni kanssa tuon hauraan olemuksen sairasvuoteen äärellä. Ja yhtäkkiä tuo ystävä siinä vuoteella, niin hänen hyvin kuihtunut kätensä alkoi piirtää sitä, kun siihen oli ne sängyn laidat puhutettu ympärille. Niin hän alkoi piirtää näin kädellään molemmilta puolilta ja sanoi, että tässä on nyt minun kotini. Siinä sairaalasängyssä. Ja yhtäkkiä hän ponnahtaa istumaan ja alkaa puhua voimakkaasti kielillä. Mä sanoin ystävälleni, että
että Martta ei kestä tuota, että hän menehtyy tuo voiman alla. Mutta kun oli aikansa puhunut kielillä, siihen laskeutui se profetaalinen maailma. Ja sitten hän ojentaa sen hauraan sormensa minua kohden ja sanoo, kuulepa Helena, sinulle sanotaan näin. Sinä et tule näkemään kuolemaa, sinä menet suoraan Jeesuksen tyköön. Jeesuksen tulo on niin lähellä. Sitä kääntyi mun ystäväni puoleen ja sanoi, että no sinusta mä en tiedä, menetkö sä haudan kautta vai menetkö suoraan. Mutta se oli tavallaan pyhä hetki. Toisaalta kun menimme sitten ovesta ulos, niin mä sanoin, mä oon aina luottanut Martan profetioihin. Mutta nyt minusta tuntuu oudolta. Kun mä 40 vuotta sitten elämä oli ihan eri mallilla. Ja nyt kun elämän vuosikymmenet ovat lisääntyneet, tuo profetia on palautunut mieleen. Mä en tiedä, millä tavoin Herra sen tekee. Ja toteutuu se näin. Mutta viimeisten vuosien aikana mä tajuan, että Jumala valmistaa tämän pimeyden keskellä valtasuuruutensa ilmestymistä. Ja hän on läsnä. Ja hän on läsnä täällä tänään. Ei sen tähden vaan, että me kuuntelemme ja ihmettelemme. Vaan että jotakin sellaista laskeutuu meidän elämäämme. Pietari on toisten miesten kanssa, veljen kanssa siinä veneessä. Ja hän kuulee nuo sanat. Ole turvallisella mielellä, älä pelkää. Niin Pietari sisimmässä nousee tämä reaktio. Jos se olet sinä, Herra, niin käske minun tulla luoksesi vettä myöten. Ja Raamattu osoittaa. Jeesus sanoo, tule. En tiedä, mitä toiset kerkesivät ajatella, kun Pietari on yhtäkkiä venheen ulkopuolella. Ja hän tajuaa, että vesi kannattaa. Kyllä ne toiset miehet näkivät sen myöskin opetuslapset, mitä oli tapahtumassa. Ja Pietarin katse oli suunnattuna häneen, joka sanoi, ole turvallisella mielellä. Minä se olen. Niin kuin pienen tytön katse sitä isoa laivaa kohden. Ja yhtäkkiä kun valot rävähtävät täydellisesti, hän tajusi, isä on siellä. Valot syttyivät. Pietarin olemuksessa, niin yhtäkkiä korviin alkaa uudelleen ujeltaa se valtava myrskyn palvona. Korvatkin voi joskus olla kuulkaa uskon esteenä. Kuulemme suunnattomasti asioita. Mutta kysymys on siihen, mihin me katsomme. Pietarin katse alkoi laskeutua niihin aaltoihin. Ja yhtäkkiä hän on täysin mahdottomuuden keskellä. Hän tajuaa, että hän alkaa vajota. Hän unohtaa sen, että Jeesus sanoi, tule. Ja hän aivan kuin sisäisesti pakenee siihen omaan epäuskoonsa. Ja mihin se vie häntä? Siihen, että hän alkaa tajua, että syvyys alkaa aivan kuin imeä häntä alaspäin. Hän alkaa vajota. Ja hän tietää, että tämä voi olla mun loppuni. Mä kuolen. Kaikki leipäihmeet eivät siinä hetkessä rakentaneet. Kaikki se, mitä he olivat nähneet, ei sittenkään riittänyt. Sitten kuuluu huuto. Jeesus,
auta, minä hukun. Kun ihminen on hädässä, eihän silloin aina miettivän, onko aurinkoinen päivä vai sateinen päivä. Eihän puhu mitään toisarvoisia asioita, vaan se on se kaikkeista keskeisin, mitä sydämessä on. Ja se ensimmäinen parahdus on Jeesus, auta. Minä hukun. Kuinka moni teistä on lukenut Usko Piikkilän elämän kerran, joka tässä se pari vuotta sitten ilmestyi. Ja siinä tuo Jumalan pappi kertoo, kuinka hänen vaimonsa sairastui vaikeaan verisairauteen. Ja oikeastaan sen sairauden päämäärä oli ainoastaan kuolema. Usko Piikkilä Jumalan pappina on siellä kotona pienten lastensa kanssa. Ja hän joutuu Jumalan kanssa rippiin. Ja hän huutaa yönsä pimeyteen. Jumala, sä et voi tehdä minulle näin. Et sä voi ottaa minun lasteni äitiä pois. Sä et voi minulle tehdä näin. Ja sitten kun miehen tuskainen huuto sisimmän ääni on vaiennut, tulee hiljaisuus ja hän kuulee vain sanat, kyllä minä voin. Se oli varmaan Jumalan miehen kutsumuksen yksi syvimpiä kokemuksia. Tähän, joka sanoi, kyllä, minä voin. Jumalan pappi tyytyi siihen. Ja jonkun ajan kuluttua hänen vaimonsa parantuu. Ja he saivat elää vielä pitkän elämän yhdessä. Koitus. Mä sanoin viime saarnassani, että koettelematon usko ei kestä. Eikä mä halua peloitella, älä ota sitä sellaisena, vaan mä haluan puhua sinulle, kuinka suunnattoman suuri on Jumala, joka on, niin kuin sanotaan, että Jeesuksessa on luotu näkyväiset ja näkymättömät. Hän on asettanut vuoret ja kukkulat paikoilleen, hän on asettanut meret ja järvet paikoilleen. Eikö hän ole niiden yläpuolella? Ei mikään tässä maailman kaikkeudessa voi ystäväni tehdä tyhjäksi Jumalan sanaa. Ja sen tähden tankkaa itseäsi Jumalan sanalla. Sillä silloin kun olet ahdistuksessa, koettelemuksessa, ei aina ole joku Jumalan profeetta tuomassa sinulle sanaa. Mutta meillä on jotakin enemmän. Meillä on tämä Jumalan profetia. Iankaikkisen Jumalan sana. Ja vaikka kuinka aaltoaisi, niin se sana leikkaa läpi. Älä pelkää, ole turvallisella mielellä. Minä se olen. Ja sitten tapahtuu jotakin, mikä mä toivon, että sä ymmärtäisit sisintäsi myöten. Oletko minkälaisesta koetuksesta tänään tahansa? Jeesus tarttui Pietariin. Ja musta se on mahtavaa, että vajoava mies, ikuisuuden Jumala, tarttuu hän hartioihinsa. Ja sitten sanotaan, yhdessä he nousivat veneeseen. Sitten Jeesus puhuu myrskylle. Eihän ne tarvinnut edes huutaa. Vähän vaan sanoi. Ja myrskyaallot työntyivät.
puhun sellaisesta asiasta nyt. Kun joitakin vuosia sitten alkoi näennäisesti tapahtua. Ensin ajoin pahan hirvikolon. Mä olin yltäpäältä veressä ja se kuljettajan puoleinen ikkuna ja ne särkyi ja ne kaikki tuli sieltä mun päälleni. Loppujen lopuksi niin mä istuin sitten myöhemmin poliisiautossa ja kaikkein huvittavinta, että mä olin vielä tullut poliisien hengellisiltä päiviltä, jossa olin puhumassa, niin sitten mä istuin siellä poliisiautossa ja pääverisenä. Ja mä toisaalta ihmettelin, kun ei missään niin kun tunnu mitään. Ja kun mä myöhemmin sitten illalla pesin kasvoni, niin muutama sellainen pieni pisara oli tuossa kasvoissa. Eli kaikki, mikä mun päälle niin tuli sitä verta, niin se oli hirveän veri, joka iskeytyi siihen. Ja poliisi sanoi, että jos olisi ollut muutama sentti se iskeytymiskohdan, niin se olisi iskenyt siihen auton tukikohtaan. Ja silloin 100 kilometrin tuntinopeudella, jota silloin sai ajaa, että se oli laillinen lupa ajaa, niin mä olisin ollut mettässä siellä monta kertaa auto ympäri. Mutta kun se osui siihen auton pehmeään kohtaan. Kun tästä selvisin, meni muutama aika. Olin menossa syksyllä myöhään kokoukseen. Ja yhtäkkiä 2 villisikaa pusikosta semmoisessa sumuisessa illassa ryntää mun eteeni ja mulla oli paniikkijarrutus. Se oli toisiakin autossa ja kukaan ei mennyt ensiksi tajuta mitään tapahtunut. Ja se oli niin hirvittävä näky se sijan olemus, että mä luulin ensiksi, että se oli ihan pakolainen, joka sieltä ryntäsi. Ihmeinen varjelus. Kolmannelta reisulta, kun mä tulin kotiin päin Jyväskylän ohitustiellä. Toinen auto ajoi ohi ja sieltä lensi kivi suoraan mun tuulilasiin. Ja särkyi. Se on yhtäkkiä se valtava paniikinomainen pelko. Valtasi mut. Mä ajoin kotiini, ajoin autokatokseen autoni. Ja oli hirvittävä pelko päällä. Ja yhtäkkiä mä nousen siitä autosta. Mä isken nyrkillä siihen auton ovenkamaraan ja sanon, että kuka sinä olet, joka minua vaivaat. Siinä penkillä oli mun puhelin ja saman aikaan tulee tekstiviesti. Ja siinä ei näkynyt mitään muuta kuin 666. Mä menin uudelleen nyrkillä ja Jeesuksen nasaretlaisen nimessä sinulla ei ole mitään tekemistä minun elämän kanssa. Enkä tiedä, koska olen kokenut niin valtavaa rauhaa, kuin yhtäkkiä Jeesuksen läsnäolo valtasi minut. Ymmärrä tämä, miten haluat. Mutta minulle se puhui jotakin siitä, että kaiken yläpuolella on hän, joka valvoo jokaisen omansa elämää. Hallelujaa. Ja kun me elämme tässä ajassa, niin sitä myöten, mitä lähempänä on Kristuksen takaisin tulo, sitä syvempi myrsky käy täällä ajassa. Mutta tiedätkö, me elämme lähellä sitä aikaa, jolloin Jumalan kirkkauden maailma tulee avaamaan ovensa niin valtavalla tavalla, että jokainen uskova, joka luottaa Kristukseen, janoaa hänen elämänsä, haluaa päästä täältä ajan vaivoista perille, tulee kokemaan, että Jeesus Kristus on Herra. Ja hän on ylempänä kaikkia valtoja ja voimia.
Ja sellaiset meidän turhat näpertelymme alkaa jäädä. Ja jollakin tavoin tulee vain tilaa sille, että mä haluan enemmän Jeesusta elämääni. Kyllä tässä kirkossa on menneenä vuosina koettu suunnattomalla tavalla Jumalan armoa, Jumalan tekoja. Kun ensimmäisiä kertoja Seinäjoen nuorten kanssa oli täällä nuorten iltaa pitämässä, nuoret lauloivat, oli herätyksen aikaa. Ja kesken nuorten laulua, sieltä yleisen joukosta, eräs nuori nousee ylös alkukokouksen vaiheessa ja huutaa, minä haluan sitä samaa, mitä nuo nuoret ovat kokeneet. Ja kesken laulun hän tulee alttarille ja polvistuu siihen. Mäen Heikki oli täällä pappina siinä. Heikki polvistuu hänen vierelleen ja ennen kuin kokous on puoli välissä, niin yksi on uudesti syntynyt elämän toivoon. Kun häntä kysyttiin, että mikä se oli, niin hän sanoi, että nuorten kasvoista loistava kirkkaus. Sellainen vapaus ja sellainen ilo. Hän on valtava Jeesus. En tiedä, mitä toiset miehet kokivat siinä venessä, kun Pietari ja Jeesus astuvat siihen. Mutta hetken kuluttua sanotaan. Kuka hän on, joka tekee tällaisia tekoja? Koska viimeksi olet kysynyt tätä? Kuka hän on, joka voi tehdä paljon suurempia tekoja kuin minä nyt ymmärrän? Jeesus on täällä. Ja mä julistan Jeesuksen Kristuksen Jumalan pojan veren evankeliumia. Jeesuksen veressä on ainoa tie puhtauteen ja syntien anteeksi antamukseen. Vai Jumalan henki voi uudesti synnyttää meidän elämän toivoon? Huomaatko? Ei kuolevaan, vaan elävään toivoon, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Uskotko sinä tähän Jeesukseen tänään? Halleluja. Ja meidän tulee oikein lujittaa toinen toistamme tässä, että älä jää niihin lillukan varsin ja hämähäkin seitteihin, jotka niin helposti saartavat ja saavat meidän katseemme alaspäin. Vaan ota pyhää kirjaa ja jos ei muuta, niin polvistu sen edessä ja sanoo, että Jeesus, mä uskon tähän. Ei tarvitse olla yhtään tunnetta, mutta se luottamus. Mä uskon. Ja sen saat nähdä, että Jumala tekee ihmeellisiä asioita. Ja pelastaa vielä tänä päivänä. Ulla-Kristina Sjöman, joka itse on Herran levossa, joka piti näitä suuria rukouskokouksia, jossa Jumala toimi Helsingin puolessa. Eräänä iltana rukousillan jälkeen Ulla-Kristina havahtuu siihen, että alttari oli tyhjentynyt ja yhtäkkiä hänen edessään seisoo mies, joka sanoo hänelle, että minä olen ateisti. Mutta minun vaimoni on tuolla sairaalassa, vaikeasti sairaana. Ja kunnioituksesta vaimoani kohtaan ja hänen uskoansa kohtaan, niin mä halusin tuoda tämän rukouspyynnön. Mutta minä olen ateisti. Jättää sen rukouspyynnön. Sen puolesta rukoiltiin. Mies häipyi oman yöhönsä, kunnes menee muutama viikko. Ja jälleen on sama tilanne. Ulla-Kristina Sjöman katselee tätä miestä kasvoihin. Ja mies sanoo, että mä olen se ateisti. Hyvä on. Ja sitten tuo mies sanoo,
vaimoni kuoli. Ja tulin ilmoittamaan sen. En tiedä, mitä siinä keskusteltiin tai keskusteltiin, mutta mies käänsi selkänsä, oli lähtemässä pois kirkosta. Kääntyi vielä Ulla-Kristiina Sörmannia kohden ja sanoi, että minä olen ateisti. Ja yhtäkkiä, kun hän on siinä kääntynyt, niin hän sanoo Jumalan palvelijalle näin, että yhtä asiaa minä en voi käsittää. Kun olin siinä vaimoni kuolivuoteen äärellä, en ole koskaan nähnyt vaimoni kasvoja ja silmiä, sellaista kirkkautta ja sellaista iloa, kun hän katsoi ylöspäin. Ja mä tajusin, että mä seison jossakin semmoisessa hetkessä, jota en mä voi järjellä selittää. Kipujen keskeltä lähtevä ihminen, yhtäkkiä kasvot kirkastuvat, silmät katsovat ylöspäin. Ja kaikesta näkee, että hän kohtaa jotakin, mikä on elävää, todellista. Sitten hän sanoo töksäyttäen, mitä se voi olla? Ja ennen kuin tuo mies sinä iltana painoi kirkon oven kiinni, ei lähtenyt kirkosta ateistia, vaan lähti Kristuksen oma, joka oli saanut syntinsä anteeksi. Mä haluan vain nyt sanoa sinulle iltamme päätteeksi. Älä anna minkään erottaa sinua Jumalan rakkaudesta. Hän on yli luonnon voimien. Hän on yli henkivaltojen. Hän on yli sairauden voimien. Ja hän on yli kuoleman voimien. Mutta Kristuksessa, Jeesuksessa on iankaikkinen elämä. Anna sen olla nyt peilinä omaa sydäntäsi vasten. Ja mieti, kannattaako jostakin sellaisesta pitää kiinni, mikä on vain tätä aikaa varten. Kannattaako esimerkiksi jotakin vasten kantaa vihaa sen tähden, että se on loukannut sinua. Ja me voisimme jatkaa loputtomasti. Mutta yhden haluan sanoa, anna sanan olla peilinä niin kauan, että sinä tiedät, sinun asiasi on kunnossa iankaikkisen Jumalan kanssa. Ja voima tähän tulee Herralta, kun sydän on avoin. Sinne Jeesus tekee asemaa. Ja me sanomme aamen. Herra Jeesus, Herra, pitkän illan päätteeksi. En edes tiedä, miksikä julistin näin. Mutta sen tiedän, että Herra, sinä olet Jumala, joka viität. Toiseksi sinä olet Jumala, joka olet ensimmäisen ja viimeisen kohdalla sama, joka erottelee ihmisiä hyvin ja huonoihin. Vaan jokainen, joka tulee sinun tykösi. Herra haluaa löytää iankaikkisen elämän siunauksen. Et ole koskaan ketään, Herra, työntänyt pois. Pyhä Henki, anna Herra tämän kansan nähdä, mitä on Jeesus, Jumala, sinun sanasi suoja. Mikä on se veren ihmeellinen voima ja armoitus. Ja mikä on se voipelu, joka tulee sydämeen, vaikka olisit kuinka hauras ja heikko, vaikka kuinka laiturin päässä moni asia tuo pelkoa ja vapiset. Mutta tiedä, että meidän laivamme kapteeni on Jumala, joka tietää, koska valokka läytetään auki, kun sinä tarvitset vahvistusta. Että sana, Jumalan sana, on äärimmäisyyteen asti luotettava. Aamen. Ja toivotan teille Jumalan siunausta ja
sitä, että mene kammiosi ja sulje ovesi ja pysy siellä niin kauan, että sä tiedät, että sulla on yhteys elävään Jumalaan. Et tule koskaan katumaan niitä hetkiä. Toinen asia, lähde ajamaan Mikkelin kaupunkiin tänään. Jos jaksat muistaa rukouksen, että Jumalan suoja saa olla ylläni ja tullani ja helvetin, jotka ovat kanssani. Ja kun itse menet yövuoteelle, niin muista, että siellä ne Jumalan ihmiset ovat vielä matkalla. Ehkä joskus puoli kahden aikaa olemme kotona. Mutta sinä, jonka asiat ei ole kunnossa Jumalan kanssa tai joku pelottaa tai näin, niin tässä vasemmalla puolella minusta niin on tuo verho ja rukouspalvelijat on täällä ja haluavat auttaa sinua sinun onneesi. Amen.